Hyvät ystävät, siirrymme nyt arjen turvaa ja palkitsemisiin. Tämä on 8. kerta, kun kunnallisen kehittämissäätiö muistaa kuntaväen eturivin työntekijöitä arjen turvaa ja palkinnolla. Ja jo tässä alkuvaiheessa muistutan siitä, että kun tätä vuotta elämme, niin jatkossa meidän kotisivuillamme voi tehdä ehdotuksia, mitä tulee tuleviin arjen turvaajiin. Luen lyhyesti tämän palkinnon perustelut. Kuntien palvelutuotanto ja hallinto luo perusturvallisuuden kansalaisille. Usein tämän perustyön tekijät jäävät vaille riittävää huomiota, julkista tunnustusta ja sitä välttämätöntä kannustusta. Näitä henkilöitä on paitsi kuntien palkkalistoilla, myös kolmannella sektorilla ja yksittäisinä toimijoina. Haluamme nostaa vuosittain esille juuri näitä keskeisiä, yleensä julkisuuden valokeilassa olemattomia ryhmiä ja niitä edustavia henkilöitä. Palkittaviksi valitaan innovoivia ja tai muutoin esimerkillisesti omaa työtään tekeviä. Tänä vuonna palkinnon perusteena oli toimiminen sivistyksen, koulutuksen, kulttuurin, nuorisotyön alueella. Arjen turvaajapalkinnot jaetaan kolmelle henkilölle. Voi sanoa, että esityksiä ja ehdotuksia tuli enemmän kuin koskaan aikaisemmin. Palkittaville annetaan 2500 euron stipendi ja sitten tuo jo tuttu arjen turvaaja veistos, jonka Matti Peltokangas on tätä varten veistänyt. Ja nyt luen kolme palkittavaa aakkosjärjestyksessä ja pyydän nimen kuulemisen ja perustelun jälkeen itse kutakin saapumaan tänne lavalle. Ensimmäinen palkittava on näyttelijä Vesa Kaikkonen Kajaanista. Vesa Kaikkonen on toiminut näyttelijänä Kajaanin kaupunginteatteri Oulun alueteatteri vuodesta 1978. Hänen panoksensa alueteatterityössä on ollut erittäin merkittävä. Takana on satoja kiertueesityksiä eri puolilla Pohjois-Pohjanmaata ja Kainuuta. Kaikkonen on vuodesta toiseen kiertänyt esityksillään niiden ihmisten luona, jotka eivät omin voimin pääse teatteriin. Hänen esityksistään ovat voimaa ammentaneet eri ikäiset ihmiset. Viime vuodet hän on esittänyt laitoksissa ja vanhainkodessa Veikko Huovisen näytelmää Konsta Pylkkänen etsii kortteeria. Kaikkonen on myös aktiivisesti toiminut merkittävissä luottamustoimissa eri tasoilla. Mainittakoon se, että hän on tällä hetkellä Kajaanin kaupungin valtuuston puheenjohtaja, mutta tämä ei ole ollut mikään kriteeri tälle palkinnolle. Joskus vaan nämä asiat yhdistyvät henkilöissä. Kaikkosta esitti palkittavaksi Kainuun maakuntayhtymä, Kajaanin kaupunginteatteri, Suomen näyttelijäliitto ja teatterijohtaja Ilkka Laasonen. Mainittakoon, että Kaikkonen on ensimmäinen näyttelijä koskaan maailman historiassa, joka saa arjen turvaajapalkinnon. Toinen palkittava on Jouko Lehtolainen, projektivastaava Nilsiän kaupungista. Jouko Lehtolainen on toiminut Nilsiän kunnan nuorisosihteerinä ja lukuisissa muissa kulttuuri-, liikunta- ja vapaa-ajan tehtävissä yli 35 vuotta. Hän on toiminut työssään muun muassa musiikkiterapian vetäjänä, nuoriso-orkesterin soittajana, urheiluseuran varapuheenjohtajana, Nilsiän alppikoulun ja Nilsiän musiikkileirin toiminnanjohtajana, ja hän on myös ollut aktiivisesti ammattijärjestönsä vastuullisissa luottamustehtävissä ja lukemattomissa muissa rooleissa. Lehtolainen on verkostokumppani ja avainhenkilö aina, kun yhdistykset ja muut toimintaryhmät kaipaavat kaupungin apua järjestelyissään. Muiden muassa veteraanit, vammaisjärjestöt, urheilujärjestöt sekä sivistys- ja sosiaalitoimi ovat saaneet häneltä apua.
Lehtolainen on työssään oma-aloitteinen, aktiivinen ja neuvokas. Pyydän Jouko Lehtolaisen saapumaan tänne lavalle. Ja kolmas palkittava on koulukuraattori Irmeli Lipponen Raision kaupungista. Irmeli Lipponen työskentelee koulukuraattorina Suomen suurimmassa yläkoulussa, Raision Vaisaaressa, jossa oppilaita on yli 1000. Hän on myös tarpeen vaatiessa Raision 6 alakoulun oppilaan ja vanhempien käytettävissä. Lipponen on systemaattisesti kehittänyt oppilashuollon toimintamallia ja tuonut siihen verkostovan työtavan. Lipponen on aloittanut ennaltaehkäisevän työn koulukiusaamista vastaan jo yli 10 vuotta sitten. Koulukiusaamista koskeva kysely tehdään kaikille vuosiluokille syys- ja kevätkaudella. Lipponen on soittanut työssään luovuutta, vastuuntuntoa, jämäkkyyttä ja sympaattisuutta. Vaikea yhtälö, mutta on onnistunut sinulta. Lipposta on esittänyt arvinturjaksi Raision kaupunki. Pyydän saapumaan lavalle. Ja nyt pyydän rouva tasavallan presidenttiä jakamaan palkittaville arjen turvaa ja veistokset. Hyvät läsnäolijat, arvoisat palkitut, arvoisat juontajat ja muut asiaan vaikuttaneet tekijät. Tämä arjen turvaajille jaettavat tunnustukset on ihan jälleen kerran sanottuna niin todella hieno idea. Erään viime vuosien suositun laulun sanoin, kaikki varmaan tahtoisi, että joku työstään kiittäisi. Kiitos, se ei tietysti aina edellytä ihan näin juhlallista tilaisuutta ja näkyvää tunnustusta kuin tänään täällä, mutta kyllä se varmasti niin on, että tällainen julkinen kiitos, niin kyllä se lämmittää ihan erityisesti. Aamupäivän seminaarissa olette etsineet asiantuntevin voimin Suomen, Euroopan ja koko maailman visiota vuodelle 2020, ja ehdin tuossa jo käytävässä kuulla, että oli ollut hyvin mielenkiintoista. Tällainen keskustelu onkin hyvin tärkeää sen vuoksi, että globaalissa maailmassa kauempanakin tapahtuvat talouden ja ympäristön muutokset, ne vaikuttavat nopeasti suomalaistenkin kuntien toimintaan ja resursseihin, ja kyllähän meillä sitä yhteistä vastuutakin on tästä meidän ainokaisesta planeetastamme.
Mä itse olen erittäin kiinnostunut teidän vastauksistanne myös senkin vuoksi, että itselläni lähes samanlainen tehtävä tämän YK on kestävän kehityksen korkean tason paneelissa. Ja sanoisiko niin, että kysymyksiä on paljon, mutta jos vastauksia on, niin mielellään otetaan vastaan. Joka tapauksessa yksi vastauksista on se, että kansallisvaltioilla on suuri vastuu sellaisen kestävän kehityksen edistämisessä, jossa sekä luonto että ihminen voivat hyvin. Viimeksi nyt Davosin Economic Forumissa osoitettiin suurta mielenkiintoa juuri pohjoismaisen hyvinvointivaltion tai yhteiskunnan tarjoamiin palveluksiin, ja se oli siellä koko tämän tapahtuman yhtenä kantavana teemana. Kuntien tarjoamat palvelut höystettynä kansalaisjärjestöjen toiminnalla niin on keskeinen osa suomalaista hyvinvointiyhteiskuntaa tai hyvinvointivaltiota, miten haluatte sanoa. Nämä palvelut ovat kansalaisia lähellä ja niihin ollaan yleensä ihan tyytyväisiä. Tutkimusten mukaan suomalaiset antavat selkeän tuen sosiaali- ja terveyspalveluiden kustantamiselle verovaroin sekä niiden julkiselle tuottamisvastuulle. Siis kaiken kaikkiaan teillä on hyvä brändi. Huolenpito lähimmäisistä on suomalaisille hyvin tärkeä arvo. Se on vastikään taas eri tutkimusten kautta selvitetty. Kustannustehokkuus on tietysti tärkeää, mutta toivoisi tällöin myös kiinnitettävä huomiota toiminnan kokonaistuokseen. Hyvinvointipalvelujen tasoon ja niiden järjestämisen soisi olevan korkealla lähestyvien eduskuntavaalien keskusteluaiheiden listalla. Hyvät ihmiset, Suomi on tietysti monella tapaa menestystarina. Taloutemme on nykyään maailman kilpailukykyisimpiä ja innovatiivisimpia. Suomi kuuluu niihin maihin, jotka ovat, niin voi sanoa, jopa hyötyneet globalisaatiosta. Pohjoismaita yhdistää samanlainen suuntautuminen tähän hyvinvointimalliin, hyvinvointivaltio- tai hyvinvointiyhteiskuntamalliin. Ja aina kun mieheni on paikalla, niin pitää olla tarkkana, siinä on kuin kaksi eri koulukuntaa, miten päin tätä sanotaan. Joka tapauksessa kaikki viisi pohjoismaista maansisarusta ovat sijoittuneet erittäin hienosti kansainvälisessä vertailussa. On nämä tutkimukset, vertailut sitten koskeneet kilpailukykyä, kestävää ympäristöpolitiikkaa, teknologiaa tai sosiaalisia oloja. Ja niistä kaikista on nähtävissä siis se, että sosiaalinen hyvinvointi ja maan kilpailukyky eivät todellakaan sulje toisiaan pois, vaan olen usein sanonut, että päinvastoin. Viime vuosina suomalaiseen innovaatiokoulutukseen, niin sanottuun Suomen malliin, on kohdistunut huomattavaa kansainvälistä kiinnostusta. Näyttää siltä, että globalisoituneessa maailmassa parhaiten menestyvät juuri ne maat, jotka panostavat inhimillisiin voimavaroihin ja erityiseen koulutukseen. Ja arvoisat tilaisuuden järjestävät, tämän vuoden palkittavat ovat toimineet erityisesti koulutuksen, kulttuurin ja nuorisotoimen aloilla aktiivisesti ja toimintaa kehittäen. Me hyvin tiedämme, että suomalaisen yhteiskunnan vahvuuksia on maksuton ja korkealaatuinen perusopetus. Se antaa yhdenvertaisen pohjan lapsille ja nuorille sosiaalisesta asemasta, asuinpaikasta tai sukupuolesta riippumatta. Tämä menettely auttaa yksilöä eteenpäin ja tuo myös mahdollisuuden käyttää sitten näitä tuloksia yhteiseksi hyväksi. Suomalaisten nuorten tiedot ja taidot ovat edelleen maailman huipputasoa. Koulutusjärjestelmämme on vahvuus, josta meidän olisi pidettävä kiinni. Mutta kaikki varmaan liitymme myöskin siihen mielipiteeseen, että voisi vielä vähän paremminkin viihtyä. Taiteella on arvo sinänsä, mutta se myös tutkijoiden mukaan kohentaa ihmisten henkistä hyvinvointia, aktiivisuutta ja jopa terveyttä. Omasta mielestäni taidettua elämää, laatua ja sisältöä. Hyvät palkinnon saajat, lämpimät onnitteluni. Olette toimineet arjen turvaajina esimerkiksi ja toivon, että saamanne palkinnot kannustavat myös omia työyhteisöjänne ja muitakin kuntalaisia, hyvän arjen turvaavia ihmisiä. Ja sanoisin vielä lopuksi, että toivon, että se myöskin kannustaa sekä kuntia että valtiovaltaan jatkamaan tähän malliin. Kiitoksia.
arvoisa rouva presidentti, arvoisat hyvät ystävät, säätiöllä on myös tapana ollut palkita nuori tutkija, ja nimenomaan nuori kuntatutkija. Ja kuntatutkija sen sanan laajassa merkityksessä, laaja kunnan toimiala huomioon ottaen. Tänä vuonna tämä nuoren tutkijan, kuntatutkijan tunnuspalkinto annetaan, joka on suuruudeltaan 10 000 euroa, valtiotieteen tohtori Johanna Kalliolle Turun yliopistosta. Ja pyydän Johannaa viittaamaan sieltä, kyllä. Haluan varmistaa, kun täällä häikäisee niin kovasti, että varmasti Johanna on siinä etupenkissä paikallaan. Tällä tutkijan palkitsemisella me haluamme korostaa sitä, että Suomessa pitää tehdä hyvää ja laadukasta kuntatutkimusta. Olemme arvioineet, että kuntien liikevaihtoon suhteutettuna kuntatutkimuksessaan käytetään yhteensä rahaa noin 0,6% koko Suomen kuntien liikevaihdosta, joka ei ole vallan paljon, jos sitä verrataan yrityksiin. Sitäkin tärkeämpää on, että tuo tutkimus on hyvää ja laadukasta, ja että aina tulee uusia nuoria tutkijasukupolvia auttamaan kuntapäättäjiä, niin virka- kuin luottamushenkilöitä heidän työssään. Johanna Kallio on viime vuonna Turun yliopistossa hyväksytty sosiaalipolitiikan tieteenalaan kuuluva väitöskirja on nimeltään Hyvinvointipalvelujärjestelmän muutos ja suomalaisten mielipiteet 1996-2006. Kallion tutkimuksessa tarkasteltiin ihmisten asennoitumista hyvinvointipalveluihin. Saman asiaa, mihinkä tasavallan presidentti juuri äsken viittasi. Siinä keskityttiin erityisesti siihen, miten ihmiset ovat asennoituneet yksityisen ja julkisen työnjakoon palveluissa. Suomalaiset tämän tutkimuksen mukaan haluavat yhä pitää kiinni universaalista ja julkisesta hyvinvointipalvelujärjestelmästä. Vaikka turvan hankinta myös yksityissektorilta on lisääntynyt ja tuloerot kasvaneet. Johanna Kallion väitöskirjalle on kiistämätön tarve omalla alallaan, kuntatutkimuksessa ja kuntien käytännön työssä. Ja arvosana, joka tietysti meitä kaikkia kiinnostaa, se on tästä väitöskirjasta ollut magna cum laude approbatur. Pyydän Johanna Kallion tänne lavalle. Ja samalla pyydän hallituksen puheenjohtaja Antti Rantakankaan tänne kukittamaan kuntatutkija. Kukat myös kyllä kuuluu kauppaan, varmuuden vuoksi. Kyllä. Ja pyydän molempia jäämään vielä tähän framille. Seuraavaksi siirrymme vuoden tai viime vuoden väitelleisiin. Eli henkilöihin, jotka ovat väitelleet kunnallisen kehittämissäätiön apurahan turvin. Ja luettelen nimet aakkosjärjestyksessä, pyydän tulemaan tänne lavalle sitten sitä mukaan. Johanna Kallio, Turun yliopisto, aiheena hyvinvointipalvelujärjestelmän muutos ja suomalaisten mielipiteet. On täällä paikalla jo. Risto Kilpeläinen, Jyväskylän yliopisto, kyläkoulut Suomessa. Mikko Komulainen, Tampereen yliopisto, ulkoistaminen kunnissa. Teija Korhonen, Itä-Suomen yliopisto, lapsen terveen kehityksen ja mielenterveyden edistäminen aikuispsykiatrisessa hoitotyössä. Ja sitten
Martti Laasasen-Aho Aalto-yliopisto, elämän urasopimus kunnan ja kehittäjäyksikön välillä. Ja sitten Anne Luomala, Jyväskylän yliopisto, politiikan mahdollisuudesta valtuuston talousarviokokouksessa. Ja sitten Antti Rautiainen, Jyväskylän yliopisto, Conflicting Legitimations and Pressures in Performance Measurement, Adaption, Use and Change in Finnish Municipalities. Ja paikalla eivät ole, mutta huomion ansaitsevat myös Salme Mahlakaarto, Jyväskylän yliopisto, subjektiksi työssä, identiteettiä rakentamassa voimaantumisen kehitysohjelmassa, ja Sanna Laulainen, Itä-Suomen yliopisto, strateginen toimijuus ja organisaatiokansalaisuus vanhustyössä. Ja vielä aplodit kaikille väitelle. Ja vaatimaton tavoitteemme on, että täällä lavalla on ensi vuonna vielä pidempi jono ja suurempi määrä ihmisiä.